Mä vaan villiintyy lisää. Niin. Pistetään protesti pystyyn! Älä jää, hei! Älä jää, Jotain bussia rikkouttais käydä välis röökillä. Onks toi 6 minuutin vittu pauksti? Käydään kaikki röökillä tulee takas sinne. 4 minuuttia kun Käykää röökillä. Mennään röökillä. Elä ei niin vittu ajaa, että saatan bussi vittu. Sullakin pitää lähteä jossain vaiheessa takaisinpäin. Mistä sullekin tuo liksa maksetaan? Siinä on se venkki. Siitä että sä käy tänne kuusiksi on dössä ja meinaa tää kuusi. Eteenpäin! Bussi myöhästyy! Ei pääse sit ohi. Joo, on sama muuten. Oi! Sulla ei ainakaan toi kaasu, joka viipata. Oli nahaa. Oikea kaasu. Meniks oikein? Ei oo varmaan vaikea löytää. Oikein kaasumassa. Ipana automaatteja. Olkaa hiljaa. Ei kaasuja ja. Olkaa hiljaa. Miksei liiku, miksei liiku. Naamaki! On tainnut kaasuja alkaa unohtua. Anna nyt mennä siellä vaan. Meillä on liikkeellä lähdetty on hiljaa. Pistää vissiin täällä bileet pystyy vittu näkää. Kaikki haluaa lähteä bileisiin vittu. Pistää täällä bileet pystyy. Kuuski on tietenkin tervetullut jos haluaa. Liittyy vaan tänne takapenkille tulkkailla. Älä tuu tänne istu. Mitäkään se meinaa? Ei kukaan lähtee bussista tulla. Kapina, aja napina. Ei kukaan lähtee Voit! Häh? Vittu, me tässä jää. Meidän tästä vasta yhtä vihreästi. Sakset auki, niin kyllä se siis. Okei, Kuki on kantanut vähän vilauttaa. Come on! Se ei vittu. Pistä vittu. Jos on teille noin vittumainen, niin miksi te ette oo sillä vittumaisia? Takapenkki on ainut 3, ketkä saa jäädä. Takapenkki on. Ai! Okei, me tehdään teille tila, tulkaa taakse. Janni Markko kaikki! Poliisit! Kytät! Oi! Missä te se? No nyt tuli sitä säpinä! Tuu tänne, Ei tuu. Tule. Eipä tuu, siellä on perse punaisen. Käty! Oi! Muista, mulla on 3 Vittu mata! Näet lähti kaikki. Niin lähti. Ainakaan 8 Ne kuitenkin ottaa teidät kiinni. Sama ottaako ne täällä vaikka? Hello, Mr. Officer. Kato tätä jätkää. Mistä Larbert se on tuli? Oli kyllä hyvä, joo. Kaikki saa jäädä, paitsi ei kun takapenkki saa jäädä. No tulkaa tänne takapenkille. Oh, Mr. Robinson Squango. Vedä naista, mä kuvaan tosta. Sieltä tulee joku purka. Kuva. Joo, mä oon kuvannut koko ajan. Ehkä leffaliput. No me siitä. Kyllä täällä varmaan kaikki on antaiskellut alkoholia, mutta se on eri asia, että onko työssä antaiskellut. Oi, me ollaan pro, me saadaan jäädä. Ja toi jätkä, joka tuli kyytiin, vittu sekin lentää. Kuinka pitkä se pystyy nauttaa? Ihan loputtomi. Vittu hyvä. Vittu sä saat tosta 100 €. Kyllä tää 100 se lähtee. Kuski on pyytänyt poistua täältä. Siihen ne... Onko sitä mihinkä menossa? Ei tänne väkivallalla. Tikkurilla asemalla. Ei tänne väkivallalla. Pidemmälle. Joo, semmonen pampuheiluttelu olisi ihan jees tähän leffaan vielä. Use the force, young Jedi master. Siitä lähti ne äsken ne pahimmat, ketkä heilutteli pulloa kädessä, lähti menee. Eiks me voitais päästä jatkaa matkaa vaan? Niin meidän juna lähtee. Mut ne äsken ketkä lähti, ne oli ne pahimmat pullo heiluttajat täällä. Ei mennä Rosalassa. Liian myöhään tuli tuo varsari tuolla. Ei päästä tätä ovesta.